Tervetuloa jälleen Alastarolle ja nyt virittäjien neljännelle tuotantokaudelle. Idea on sama kuin viime vuonna. Mika Salo vastaan virittäjät. Eli Mika arvostelee auton, mutta sitten mennään myöskin kierroskelloa vastaan ja katsotaan kumpi on kumpi. Viime vuonna kaikista kuskeista vain kaksi oli sua nopeampia. Miten sä luulet, että tänä vuonna käy? Paatko nyt 100%? Joo, kävi pari tämmöistä työvirhettä ja nyt panaa paremmaksi, ettei kukaan pääse mitenkään yllättää. Ensimmäinen haastaja tulee 65 Mustangilla ja on nimeltään Taisto Rajala. Katsotaan, minkälaisella autolla Mika haastetaan nyt tässä ensimmäisessä jaksossa. Mä hommasin ton takana olevan auton tasan 10 vuotta sitten, eli silloin oli kesä 2003. Ja se oli sellainen peruskuntoinen Mustang ja sillä ajeltiin vuosi pari. Sitten kävin kerran kokeilemassa tuolla radalla, mitenkä se käyttäytyy siellä. Ja siitä sen ratakärpäsen puremana sitten niin aloin vähän viritteleen sitä autoa. Ja autohan ei ole koskaan valmis, mutta tällä hetkellä aika tyydyttävässä kunnossa. Tässä autossa on noin 480 hevosvoimaa. Vääntöä löytyy 623 newtonmetriä. Huippunopeus, sitä mä en ole päässyt kokeilemaan koskaan tällä autolla vielä kunnolla, mutta hyvissä valvotuissa olosuhteissa tämän huippunopeus olisi varmaan jossain 240 paikkeilla. Tämän auton sisätilat tänä päivänä alkaa olemaan aika riisutut. Tämä on hyvin kilpa-automainen. Täältä on kaikki äänieristeet otettu pois. Lattia on täysin pellillä. Tänne on lisätty turvakaaret. Mittareita löytyy bensamittari, jännitemittari, öljyn painemittari, vedenlämpömittari, kierroslukumittari, nopeusmittari. Lisäksi tämän auton varustuksiin kuuluu polttoaineen painemittari, joka on sijoitettu ulos. Eli sinne tulee polttoaine tuonne mittarille asti, niin sitä ei haluta tänne kabiiniin sisälle senkään takia. Taiston kanssa on jokunen vuosi, vaikka 4 vuotta tälleen paremmin tunnettu ja siinä aikana puhasteltu jotain. Nyt lähden tässä esimerkiksi viime talvena enemmän. Johtuu, että sattui semmoisia hommia, mitä itse osas tehdä ja pystyi auttamaan sen mukaan. Ja minä olen tässä autossa auttanut lähinnä just tässä maalausjutussa ja tässä nyt mitä näkyy taustalla, niin esimerkiksi mustaa, niin ne oli viime talven juttuja ja oikeastaan minun käsialaa kaikki. Alastaro on tuttu rata mulle, joo. Mä oon siellä ajanut useita kertoja. Auto on aika helppo ajaa todennäköisesti, eli ei tuu siellä eroja. Ehkä aika. Hitto, eihän siellä tuu missään. Tää muuttuu aina vaan paremmaksi, mitä kovempaa tällä ajaa. Omasta mielestäni tää auto käyttäytyy erinomaisesti ja voisinpa väittää, että ajo-ominaisuuksiltaan päihittää monta uutta autoa. Paljon sä laitat sinne? Jos nyt vähän nostetaan kierroksia ja pistetään rajoitin 6200, niin Salokin pääsee tällä autolla johonkin. Muuta? Ei siinä muuta. Kaikki on tsekattu moneen kertaan. Näitä on Taiston kanssa tässä nyt kohta 10 vuotta mietiskelty, että mitä näille pitäisi aina tehdä ja aina löytyy jotain, mitä pitää muuttaa. Kaikki on uusittu. Viimeisen kuukauden sisään, niin kyllä mä luulen, että ne toimii tällä kertaa. Joo, tää kesä on ollut huono harjoittelun suhteen. Testikilometrit niin sanotusti on jäänyt aika vähiin, mutta vanhasta muistista mennään. Mä tuun tossa ottaa oikein kunnon lähtöharjoituksen. Kyllä se kannattaa. Siitä sitten Forja kiusaa. Joo. Salo jää kakkoseksi. Rennosti vaan.
autonsa näköinen mies vai toisinpäin? Moi, Tomi. Moi. Taisto. Herra. Taisto. En tiedä. Niin. Päätelkää itse. Ja ainakin sopii yhteen. Hieno laite. Oh. Kerta kaikki. Kuulostaa hyvältä. Sä oot paljon sit ajanut itse radalla. En mä paljon ajanut, mutta jonkun verran jo ajanut. Kyllä. Te ei tuu ihan silmille. Ei tuu. Tää on ihan tuttu rata esimerkiksi. Okei. No niin. Siinä on sulle haastetta. Okei. Mikä toi vaihde? Millaiset vaihteet siinä on? Onko se H? Se on ihan normi H-kaavio, joo. Siellä on T5. Okay. Aatikko. Bensan paineet näkyy tuolla ulkona. Ja joo. Lambda-mittari ei näytä tällä hetkellä mitään. Älä välitä siitä. Ja yleensäkään välitä mistään mittareista mitään. Fiiliksellä mennään aina. Se on yleensä kilpailun ongelma. Mä ajetaan ihan tasan niin kauan, kun se vehje liikkuu. Kyllä mä näiden kanssa soitetaan, ollut vähän varovainen, mutta... Ei kai tässä mitään. Ainakin valmisteltu hyvin. Tuntuu siltä, että ainakin luottamusta. Toivotaan. Ei, ole niitä varoituksia, niitä perinteisiä, että muuten ihan jees, mutta, niin justiin, mutta. Joo. Joo. Ei mitään. Tuo on vähän tahmea olla ne toi kytki. Sun pitää antaa palautetta Tiltonille siitä sitten. Että... Panna kirja oikeaan osoitteeseen. Jos mä käyn kokeilemaan, niin... Käyhän vetää. Sitten se näkee. On noissa vaan jotain, mitä nykyautoissa ei ole. Hyvin on voimaa kyllä ja vastaa hyvin kaasua. Nyt se on toiminut kyllä hienosti, ettei mitään mekaanisia ongelmia. Kunhan nyt automerkkejä, vaikka kuinka paljon malleja on, miksi just musta? Varmaan ulkonäkö on yksi se, että kyllähän toi 60-luvun klassinen Mustang, niin onhan se niin kuin äänestetty monissa auto. Äänestyksissä yhdeksi maailman hienommaksi autoksi. Että tota, se on varmaan ihan alun perin se ulkonäkö. Sitten tietysti nuo voimakkaat V8-moottorit, niin niissä on jotain. Ihan kun tässä on jotain vikaa, tämä käy ihan puhtaasti. Että... Ei jumala, ei voi olla totta, ei näin vaan. Nyt on joku kysymys, ilmeisesti. Joku häikkä. Mikäs nyt tuli? Joku se kävis kaikilla? Mitä tekee? Joku se kävis kaikilla? Se täristää ihan pitusti. Täristää? Se kuuluu siihen. Älä välitä. Se on ihan hyvä. Okay. Joo. Se tulee vaihdan laatikosta, siellä on uretaania. Se okay. Tulee siitä. Anna mennä vaan. On liian hienoja autoja ajanut. Ei helvetti. Ei jumalauta. Ei voi olla totta, ei näin vaan. Käy se ajan yksi kierros. Mä en oo ihan varma, onko tää ihan okei. Se hajoo jo. Se menee pahemmaks vaan. Käy kokeile yksi, että se on ihan okei. Tulee jostain voimasiirto, josta se menee pahemmaks koko ajan. Mielenkiin. Ettei se vaan hajoo. Turhaani. Et se on ihan okei. Se on sun mielestä okei, sit mä ajan, mut... Nimittäin suoraan se täristää niin paljon, että mä saatana nää enää, mihin se menee. Oho. Ihan vaan varmuuden vuoksi, ettei se hajoo. Niin. Enää suottaviitti rikko. Jotain siellä on niinku... Ihan hirveä tulee jostain... Niinku, se käy hyvin tässä. Niin. Mut heti kun vauhti lähtee kovelle, niin se täristää niin saatanasti. Ja joku lyhyttää vastaan. Saman tien. Siinä on jotain vikaa. Mä arvasin, että siinä on jotain vikaa. Kun... Joo. Kyllä siinä jotain vikaa, niin on. Oot ihan oikeassa. Ristikko on hajoamassa. Joo. Ei kannata ajaa. Oi vittu. Mikä siellä? Niinku mikä? Ristikko. Takaristikko. Okay. Ristikko hajos vai? No se on. Siis se hajoo. Joo. Ei kannata ajaa. No. Mulla olisi tuo vaihtoristikko. No mulla on tunkki. Vittu, tää on aina tätä.
Mä pistän noin jarru. Hei, mä voin pistää takakselin alla. Kattokaa, se on ihan palasi. Hyvä, ettei Salo rikkonut näitä. Tää on kardaanin neulalaakereiden kuppi. Saanut vähän kipeetä. Jos tää hajoo, niin sitten en tiedä mitä tehdään. Onko sulla liimaa mukana? Osi! Vaihdettiin lennossa tässä uusi kardaanin ristiniveli. Nyt sitten uudestaan ajaa. No niin, uutta matoa koukkuun. Nyt on pelimiehet asialla. Jos jotain hajoaa, se korjataan. Eikö se näin on? Joo, tää on ihan boardistin tämmöstä arkipäivää. Okei. Okay. Hyvä, että saitte kuntoon, niin saadaan. Kyllä. Saadaan homma käyntiin. Nyt kuitenkin tehdään semmonen muutos tohon äskeiseen, että lähdetään liikkuvalla lähdöllä. Ja sitä kautta haetaan tuo kierrosaika, joten tietysti se näkyy vähän tutkanopeudessakin. Mutta molemmat tekee tietysti saman jutun, niin ei sillä ole mitään väliä. Sieltä tulee Mika. Kaasu pohjaa ja kellot käymään ja tutkat ja kaikki. Niin katsotaan, miten käy. Aika viimeiseen veti toi. Menee lujaa. Riittääks oma pokka tohon? Katsotaan. Vähän myöhemmin ne maalikot. Hyvin se meni, auto. Jaha, sä sait kierroksen tehty, toimiko? Joo, toimi ihan hyvin. Hyvä. Ihan hyvä, se on jo hauska, mutta siinä on hirveä väätä kanssa, ei tarvitse paljon vaihteita käytellä. Ei. Kaksi siinä vaihdessa käytännössä. Siinä olisi hyvä, että se hajosi ekan kerran, koska mä opin sen jotain. Niin. Joo. Mut hyvät jarrut sinne. Ja tuossa niin kuin mä sanoin ennen jo, niin mua häiritsee toi jarrupolkimen. Se jäi koko ajan mulle jalkaa kiinni. Se on 60-luvun konstruktio. Kato, tää jarrupolki on tämmönen. Oho. Ja kato, kun mä nostan. No nyt se jäi tonne, helvetti. Nyt on sun vuoroja. Se kato tosiaan, niin se, kun mä nostan jalan tuolta, niin se tulee niin mukana ylös. Se on aina eri kohdassa jarrupolki, se on pirun hankala. Mikä tossa on? Miksi se menee noin? Jossain vaiheessa, kun ei tarvii jarrua, niin voi nostaa sen. No, se pitää vaan avaa sieltä. Tosi hienoa, voi helppo. Kyllä, kyllä. Mitähän sä nyt täällä teet? Salo järkkäs pikku ylimääräisen projektin. Joo. Sait sä sen kondiksi? Joo. Mikä se liian? Soitaanko se Salo, ei nostele sitä enää. Jalkahan se jousee. Ei se voi ajaa saatana, jos se nousee. Ei, mutta et nostele sitä tuonne ylös enää. No, mutta se nousee joka kerta, kun mä nostan jalan kaasulta, niin se nousee mukana. Niin, se on aina en, eri kohdassa. En mä ymmärrä, miten sä ajat sillä sitten. Ei se mulla ole tehnyt koskaan sitä. No, se on paikalla. Se on siellä. Joo. Sun vuoro, anna mennä. Joo. No niin, katsotaas miten taiston käy. Nyt sillä on ainakin hyvä kiukku päällä. Vähän pillastu sulle siitä jarrupolkemista. Kaikkea sunkin pitää mennä räppää. Kun se on rikki. Pitää se näyttää sille. Se tajus on hengenvaarallinen oikeesti, kun se nousee mukana. Niin. Se on saattanut aina eri kohdassa se jarrupolki, kun pitää etsiä jarrupolin tuon ja suoran päässä. Tuli vähän kiire pari kertaa, kun se oli ties missä. Okei, sitten on Taisto Rajalan vuoro Mustangilla 6-5. Kaasu pohjaa ja aika käymään näin. Vaihtunut alaspäin tuohon. Joo, ei. Teillä oli aika lailla sama aika. Mä voin kolmosen ainoa tohon ja mä oon kolmosen kaikki näin. Okei. Okay. Tämä on vaikea paikka tää.
takaisin poistoon. Se on varmaan iso vaihto. Niin. Tää ajaa sille helven rauhassa. Heti kun se rupeaa vähän yrittää, niin se rupeaa liukua. Ja... Hyvältä näyttää. Ei mitään isompaa draamaa. Vähän leveillä linjalla viimeinen kurvi. Ei ole välttämättä ihan huono aika. Ei varmaan. Mä luulen, että on ihan kohin. Ihan hyvä suoritus. Katsotaan, mihin se riittää. Olis puhdas kierros? Aika varmaan päällä. Okay. Oli se ihan hyvä kierros. Ei ollut yliyrittämistä? Ei ollut. Okay. Ei ollutkaan. Pitäisi kaikki sortua aina siihen, joo, kun pitää sitten yksi aikaa kierros ajaa, niin kaikki sortuu siihen. Niin. Ei huono. Otetaanko ajat? Katsotaan. Otetaan vaan. Yes. En tiedä kyllä, miten kävi. No niin, sieltä tulee korutonta kertomaa. Kiitos. Se on tässä näin. Teidän huiput tonne lähdettiin liikkuvalla, niin tää on tietysti aika kovia. 171 Mikalla ja 169 sulla. Sun kierrosaika, kova. 1.26.30. Se on kova. On. 1.26.30. Joo. Ja virittäjä itse, tee Rajala. 1.29.74, eli tuommoinen 3,5 sekuntia pyöreästi hitaampi kierrosaika. Ootko tyytyväinen silti? Joo, joo, joo. Tää oli ihan hyvä kierros. Joo. Ehdottomasti. Kiitos. Ei huono. Onnittelut. Mutta pieni, mutta niukka tappio. Etkö voiko sen näin sanoa? Kiitos, että kävit ja... Kiitos hei hyvästä tsempistä. Siitä tulee isot, joo, pisteet. Hyvä. Joku on heittänyt pyyhkeen kehään. Ei mitään. Kas näin. Oho, sori. No niin. Miten meni? Ihan ok. Ei mitään. Hävittiin. Joo, 3,5 sekkaa salolla. Ihan hyvä suoritus. Aika lailla sillä on varman päällä. Joo. Se sanoi, että hienosti menee. Sitten kun renkaat lämpiää, niin se sanoi, että joko niissä on liikaa painetta tai liian vähän. Että rupesi vähän näin viemään. Ja... Liikaa tai liian vähän. Mäkin olisin voinut sanoa sama. Joo. Tää on ihan meille tämmöistä arkipäivää. Aina plussaa, kun pääsee ajamalla kotiin. Kyllä, kyllä, joo. Hyvä fiilis jäi. No niin, pisteytetään nyt 65 Mustangi, joka omistaa Taisto Rajala. Hieno 60-luvun laite, kerta kaikkiaan. On tuommoinen historiikkikilpa-auto ja oli varmaan aika kerta, kun mä ajoin historiikkikilpa-autolla. Joo, niin se puhuu. On se, sitä ei oikein tiedä, miten sitä uskaltaa käyttää, että kuinka raju sille saa olla. Että mutta hyvin se on. Okei, ekaksi ajoskin, mutta onneksi korjattiin ja ajettiin, koska se oli hauska kokemus. Hmm. Mut hei, käydäänkö asian kimppuun? Otetaan ajettavuus nyt ekana. Mua kiinnostaa se, että tuommoinen 65 laite, millä ajetaan kuitenkin, niin kuin sanoit, historikilpa-auto tavallaan tämä. Niin onko se semmoinen lötjäke vai onko se semmoinen ihan siis asiallinen? Tämä oli itse asiassa parempi kuin moni noista uusista autoista ajaa radalla. Että se okay, penkistä meinasi putoa pois, vaikka siinä oli vielä kupit, mutta sitten meinasi putoa sinne paljon pitoon. Hyvät renkaat, niin meinasi putoa kyydistä. Ja ainoa, mikä mua häiritsi, oli se jarrupolkimessa, oli se, kun mä nostan jalalta. Kaasulta äkkiä sen jarrulla, niin jos mulla osuu vähän toi lenkkarin kulma siihen jarrupolkille, se jarrupolille tulee ylös. Mm. Ja sit siellä jarrupolit ollenkaan. Suuttu mulle, kun mä näytin, että se on tällainen. En mä ymmärrä, miten sä ajat sillä sitten. Ei se mulla ole tehnyt koskaan sitä. No suuttuu, kun se jää jumiin. Mutta ajettavuudesta pisteet ensin. Joo, siis 7. Okei. Okay. Sit ulkonäkö. Hieno näkönähän se on. Oh. Siinä on vähän lasikuitua laitettu. Omasta takaa. Joo, se on hyvin tehty vielä lasikuituosat, että se on ihan siistin näköinen. Ja sisältäkin se oli tosi siisti. Se on ihan viimeisen päällä laitettu, että pannaan kasi ulkona. Okei. Okay. Sitten virittäjä. Sä vähän tuossa jo
sitä sivusitkin, että pikkasen oli mun mielestä semmoista hermon kireyttä havaittavista. Just sen jälkeen, kun se kerran jo hajosi, niin siinä, mutta silti mä näin kyllä kundin tosi positiivisena, että oli tota semmoinen ihan hyvä fiilis, mutta oli. Ihan snadisti munkin mielestä oli vähän pinna kireellä. Oli ehkä vähän, vähän jännitystä. Kaksi pistettä lähtee saman tien siitä, kun rupesi neuvoa mua. Okei, se on ihan hyvä neuvoa, jos on jotain semmoista, että mä voisin rikkoa sen käyttämällä väärin jotain. Se on ihan okei. Okay. Mutta kun mä näytin sille jotain, mistä mä en tykkää, niin se suuttui mulle siitä. Niin se ei ole okei. Okei. Kutonen sen takia, kun rupesi neuvoa väärästä asiasta. Nyt sit tulee. Nyt tulee sulta moukkuu kyllä. Mm. Mutta keskiarvo katsotaan. Ja se on tasan 7. 7.0. Mulla tulee pari pistettä lisää virittäjille, mutta tää ei olekaan mun show, tää on Mikan show. Mutta näissä merkeissä eteenpäin ja viikon kulttua sitten seuraava uhri lauteille. Nähdään, moi. Jos sinun tallistasi ei löydy autoa virittäjiin, voit kokeilla ajotaitojasi virittäjät pelissä. Tutustu peliin Maikkarin netissä. Okei, Jani Komulainen, liikkuva lähtö ja Saloa vastaan. Nyt katsotaan sit oikeesti. Nyt. Vähän pidemmälle veti. Joo, veti selkeästi. 187. Oho. Mitä helvetissä? 187. Oli mulla. 176, kun se nyt oli. Sä laittaa sen jotain paineet lisää, että se menee kovempaa tossa suoralla.